Videoesittelyn tekeminen. Videoesittelyt yleistyvät työnhaussa jatkuvasti. Tavoitteena on kertoa omasta osaamisestasi, mutta ennen kaikkea siitä, että olet henkilö, jonka kanssa on kiva tehdä yhteistyötä. Videon panostaminen kertoo motivaatiosta ja rohkeudesta, ja se on erinomainen tapa erottua joukosta, jos vaikka kirjoittaminen ei ole vahvuutesi. Kuinka sitten tehdä hyvä esittelyvideo? Ensin, muista hyvä valaistus. Toiseksi, valitse sellainen kuvauspaikka, jossa ei ole taustahälyä eikä sotkuista taustaa, jotta huomio pysyy sinussa. Suunnittele sisältö. Mieti, mitä haluat videollasi viestittää. Videoesittely tulee kirjallisen CV:n liitteeksi, joten ei kannata luetella kaikkia samoja asioita. Voit tehdä pääkohdista listan ranskalaisilla viivoilla, jotta puheesi kuulostaa luonnolliselta. Eikä videoesittelyn tarvitse olla kovin pitkä. Sellainen 30 sekuntia viiva 2 minuuttia on riittävä pituus. Selviät oikein hyvin puhelimesi kameralla. Muista kuitenkin varata kuvaamiselle ja editoinnille kunnolla aikaa. Mikä oli sitten hyvä runko esittelyvideolle? Ensin, esittele itsesi. Miksi haet kyseiseen työtehtävään? Ja miksi juuri sinä olisit paras vaihtoehto hakijoiden joukosta? Ennen videon kuvaamista tsemppaa itsesi hyvin fiiliksiin, jotta olet videolla oma hyvän tuulinen itsesi. Ota ensin pari testiottoa, jotta huomaat, että onko sinulla jotain maneereja, esimerkiksi käsien liikaa liikuttelua, joka vie huomion sitten puheeltasi. Video kannattaa kuvata vaakasuorassa, jotta se sopii parhaiten esimerkiksi YouTubeen. Ja pyri tekemään video yhdellä otolla, eli ilman taukoja, jotta se olisi mahdollisimman luonnollinen. Video tarvitsee editointia. Ilmaisia editointisovelluksia löytyy sovelluskaupasta. Vältä kuitenkin vahvoja filttereitä. Kun video on valmis, se voi olla liian suuri lähetettäväksi tiedostona. Voit ladata videon esimerkiksi YouTubeen tai Vimeoon piilotettuna videona, jolloin sen näkevät vain ne, kenelle olet linkin laittanut. Videon tekeminen voi aluksi tuntua jännittävältä, mutta sitä voi harjoitella. Yleensä me ollaan itse pahimpia kriitikkojamme. Kannattaa etukäteen vaan miettiä, että mitä haluaa videolla kertoa. Parhaimmillaan videon tekeminen voi olla todella hauskaa ja mukavaa. Lisäksi opit siitä runsaasti uusia taitoja.